Missäs Monika on? Korjailemassa meikkejä. Ai jaa. Teillä olikin sit vissi oikein kuumat paikat. Älä nyt punastu. Mä käsitin Monikan puheesta, että kaksi otetaan yhdessä. Joo, näin on. Noni. Sittenhän seksi kuuluu ja asiaan. Kamilla, ihana nähdä. Mitä sä täällä teet? Mä tulin tarkistaa, miten mun pikkusisko pärjää. Sebastian on pitänyt musta huolta. No niin, mä vähän ymmärsinkin. No, mäpä tästä lähdenkin, voitte vaihdella kuulumisia. Ihan puolialasti meinaat lähteä. Miten niin? Moi moi! Miksi sä oikeesti tulit Helsinkiin? No johan mä kerroin. Mä oon huolissani susta. Sä olit kuitenkin epäiltynä murhasta. Ja on edelleen. Niin. Mä halusin tarkistaa, että sä pärjäät. Kiltisti ajateltu. Mut mulla on sitten kaksi paapojaa, sinä ja Sebastian. No mä en Sebastianin paapumistaidoista tiedä, mut onhan siitä iloa silmälle. No sitähän sä tulit kattomaan. Anteeks mitä? Hei, maailma on täynnä vähäpukeisia miehiä, jos mä niistä nyt oon niin kiinnostunut. Mä tulin Helsinkiin vain ne ainoastaan sun takia. Ja voin ihan saman tien häipyä, jos sä sitä haluat. No en halua. Sä oot herkillä tämän murhajutun takia. Mut kai sä omaan siskoos voit luottaa. Totta kai. Kyllä taitaa olla joku mustavaarojen kirous. Pakkeja satelee molemmilta siskoilta. No etköhän sä seksiseuraa löydä muualtakin. Ei sä kuvitellut, että tässä pitää hääkelloja soiteltas. No en todellakaan. Pelkkää hauskan pitohan tää oli. Eikö nyt aina ees niin hirveen hulvatonta sellaista? Olisiko meidän nyt korkea aika unohtaa meidän riidat Monikasta ja Isabellasta? Eiköhän ne unohdu siinä vaiheessa, kun unohdetaan toisemme. Mitä sä täällä haaveilet? Vai oot sä unessa? Duunitut pyörii mielessä. Mikä sua huolestuttaa? Kamilla. No mitä siitä? Mua jotenkin häiritsee, että se on Helsingissä. No ketäpä ei. Mitä sä tarkoitat? Niin no ihan, se pääsi heti kuittaaliin siitä, kun mä olin puolipukeessa sun luona. Se varmaan vaan nautti näkemästään. Onhan sulle edelleen ok, että me pidetään nyt vähän taukoa seksistä. No niin, me sovittiin. Sun pitää päästä yli siitä. Miksi sä taas kysyt? No, mä oon toivonut, että sä et väsy odottamaan. Mä odotan vaikka maailman tappia, kun on kyse susta. Sä tykkäät nakuilla. No ei oo kato ollut tapana käydä saunassa vaatteet päällä. Tää on mun saunavuoro, joten... Mikä sä nyt kuvittelet tulevas mukaan saunaan? No sitäkö sä toivoisit? En. Ei oo pelko, että tulisin. Että älä jännitä. Mitä sä sit oikein haluat? Mä haluun tehdä selväksi, että mä oon täällä vain ja ainoastaan Monikan takia. Pitäisikö mun sit luulla mukaan jotain muuta? Äsken just kuvittelit, että mä en käy sun kanssa tonne lauteille. Nautin löylyistä. Sä nyt kuvittelet tulevas mukaan saunaan.
No sitäkö sä toivoisit? En. Ei ole pelko, että tulisin, että älä jännitä. Ei älyttä. Monika? No moi, se on minä. Moi. Tuliko sulle jo ikävä? No totta kai. Mitäs mä tulisin käymään siellä? Tai oot sä ylipäätään kotona? Joo, mut Kamilla haluaa viettää tyttöjä iltaa. Just. No mitäpä se ei haluaisi. Voitan säkin tulla. Kiitos vaan kutsusta, mut just nyt ei oo kovin tyttömäinen olo. Okei. Okay. No pitäkää hauskaa. Moikka. Moi. Kamilla. Sun puhelin soi. Mitä ihmettä? Halo? Eerikäinen tässä. Mä haluan vielä keskustella sun kanssa Heikki Pohjoisen murhasta. Oletko sä vielä siellä? Palataan asiaan. Mitä nyt? Löikö puhelin ja luurin korvaa? Minkä takia Linda Eerikäinen soittaa sulle? Eikö äiti opettanut meille molemmille, että toisten tavaroihin ei kosketa? Vastaa. No en minä tiedä. Ehkä ne haluu jututtaa. Epäiltyjen lähiomaisia, tekee jotain profilointia. Ai profilointia? No, niin. Luuletko sä, että mä tapoin Heikin? Senkö takia sä tulit takaisin tänne?